Se on kuulkaa hämmentävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät, ja erittäin isot kiitokset fanille Raaheen. Nimittäin hän lähetti tällaisen Phuketin. Mä jo rupesin tätä kuvaamaan ja unboxaamaan, ja tässä kävi niin, että mulla ei mennytkään tallennus päällä ollenkaan. Jotenka paketti on nyt itse asiassa leikattuna auki, mutta katsotaan oikeasti, että mitä ihmettä täältä paketin sisältä oikeasti löytyy. Elikkä tänään on aivan huikea joulupäivä, nimittäin täältä tulee materiaalia, nimittäin katsokaa mitä täältä tuli. Täältä tuli näitä äitä. Jotain on aivan järkyttävän hyviä. Ja siis, katsokaa. Siis tämän kokoinen paketti, ja täällä paketin sisällä on... Ai että vieköön kissoille herkkuja, riimisraksuja, oi vitsi vieköön. Miettikää tätä oikeasti, aivan hillitön homma. Ei tokikaan, vaan tottahan täällä löytyy paketista, katsokaa nyt. Herkkuja, täällä löytyi suklaapaketti. Aivan järkyttävä, aivan korkkaamaton suklaapaketti, kuulkaa. Aivan huikeat kiitokset fanille Raaheen. Tämä oli, kuulkaa, erittäin piristävä juttu. Ja on täällä jotain muutakin myös, nimittäin täällä on tällainen rautainen möltti. Kas näin. Katsotaas, täällä on tällainen rautainen möltti. Tämä on näyttää huomattavasti pienempi kokoisemmalta. Katsotaas, mitä täällä oikeasti on. Tämä näyttää heti huomattavasti pienempi kokoiselta kuin esimerkiksi se, mikä meillä on moottori tuossa lattian siinä pesukoneessa. Mutta tämä on kumminkin isokokoinen. Mä veikkaisin, mun käsi menee tähän ympärille näin. Mä veikkaisin, että tämä voisi olla joku... Tässä on jonkinnäköinen ulkopuolinen möltti. Tämä on... luultavasti täällä on nyt semmoinen homma, että me tarvitaan puu. Täällä on, kuulkaa, hyvin paketoitu. Täällä on sähköliitännät. Täällä on, kuulkaa, oikein... Täällä on sähkömoottori. Ja tässä sähkömoottorissa on itse asiassa aivan huikea juttu. Nimittäin täältä... tästä ei pysty nyt yhtään sanomaan, että minkä tehonen tämä sähkömoottori on. Tämä ei välttämättä ole mikään aivan älyttömän valtava voimamäärä, mutta voi olla siltikin, että onkin. Koska tässä on nimittäin... Täältä löytyy tommonen teksti. Täältä löytyy tommonen teksti tuosta moottorin kyljestä. Tommonen teksti löytyy. Ja täällä on tommoset päät. Tuo on aika vahva tuo akseli. Ja täällä on toinen tuommoinen akselin pää. Ja sitten täällä on virtaliiti. Eli tää vaikuttaa siltä, että meillä on tässä tällä hetkellä kestomagnetisoitu moottori luultavasti tässä olemassa. Ulkopuolelta se ei vedä tätä puukkoa tuohon. Mutta tää näyttää siltä, että tää on kestomagnetisoitu moottori, eli tähän menee vain ja ainoastaan plus ja miinus. Mutta tässä ei nyt vaan näy ollenkaan, että onko tämä 24 voltin, 12 voltin, vaan minkälainen. Mutta tässä lukoo, tässä päässä lukee, että asi. Mä näytän tuon tekstin. Niin mä en oikeesti tiedä, jos mä tosta jostakin, mä yritin netistä itse asiassa jo tässä nyt katsoa, että löytyisikö tämän läpyskän perusteella, mikä tässä kyljessä olisi, niin sen perusteella jotakin faktaa, mutta en itse asiassa löytänyt. Eli tää näyttää nyt kumminkin siltä, että tässä on tasauspyörästö, ja tää on niinku jonkun lattianpesukoneen, lattianpuhdistuskoneen tai sellaisen laite. Tässä on mukavan kapealla, nämä liikkuu. Toisesta kun pitää kiinni, niin tämä pääsee luiskahtamahan. Toinen ei pääse.
En tiedä millä periaatteella tämä toimii ja se, että toinen tuntuu jäykemmältä kuin toinen, että voi olla toki mahdollista, että tässä on vikaa tässä osassa. Voi olla, että tämä ei ole ehjä tämä osa, mä en osaa sanoa vielä, mutta tämä toinen pyörii joka tapauksessa läpitte, kun toisesta pitää kiinni. Ei vaan, se voi olla kuulkaa, että se on tasauspyörästö, joka käyttäytyy tällä lailla. Kyllä tässä tuntuu ainakin, että tässä on tasauspyörästö. Tämä liikkuu, kun toisesta kääntää, niin toinen liikkuu toiseen suuntaan. Eli kyllä tämä voi olla, että tämä onkin ihan täysin ehjä. Täällä on todennäköisesti jonkinnäköinen öljy täällä laitteen sisällä. Tämä oli kuulkaa oikeasti mielenkiintoinen, nimittäin tämähän on tosi kapea. Periaatteessa tähän kun laittaa renkaat, niin meillähän on kuulkaa sähköajoneuvo. Mutta tämän moottorin koon halkaisijan perusteella mä veikkaisin, että tämä ei ole kumminkaan aivan niin järjettömän suuri wattinen. Voi olla toki, että tässä jonkun verran on volyymia, mutta täytyy tukea. Tässä lukee vain, että USAssa tämä on niin sanotusti joka tapauksessa vissiin valmistettu. Mutta minä kiitän ja erittäin hyvää päivänjatkoa. Hei hei!